Aika usein loppukesästä voivotellaan sitä, että iso osa mustikoista ja puolukoista jää metsään. Kukaan ei kerää niitä. Mutta mä väitän, että samalla myös puutarhoihin jää isot määrät musta- ja punaviinimarjoja ja karviaisia, mitä kukaan ei jaksa tai osaa edes hyödyntää kunnolla. Ja mä luulen, että tässä olisi meillä sellainen asennekorjauksen paikka. Toki puutarhoissa voi kasvattaa tosi paljon muutakin kuin vaan niitä viinimarjoja. Ja mä haluan antaa pari vinkkiä siihen, miten semmoisella marjojen monipuolisella käytöllä pystyy korvaamaan tosi ison määrän kaupan hedelmiä ja näin kasvattaa sitä omavaraisuusastetta. Mä en ole kovin hyvä matematiikassa, mutta silloin kun mä lähdin tätä marja-asiaa miettimään, niin mä mietin ihan mun omia rutiineita. Mulla on jo kotona iskostettu semmoinen marjojen käyttämisen rutiini. Ja jostain syystä mulle mitkään marjat ei ole liian happamia ja mä pystyn syömään kaikki marjat raakana ilman sokeria. Tiedän, että kaikki ei ole tässä niin onnekkaita, mutta makuaistia voi myös kouluttaa. Ja kun riittävästi syö niitä happamia marjoja ja vähentää muuta sokerin käyttöä, niin ne marjat alkaa maistua kummasti makeammalta. Mulla on tapana joka ikinen ilta tehdä semmoinen jogurttiannos, mihin mä laitan niin paljon marjoja kuin vaan pystyn. Ja se on ehkä se mun marjan käytön perusta, koska mä tiedän, että mä teen sen joka päivä. Mä oon siitä laskenut sen kulutuksen ja sit pystyn laskemaan, että paljonko mä tarttisin marjoja vuodessa ollakseni kokonaan marjaomavarainen. Mä laskin, että näihin mun iltamarjoihin menee vähintään 1 desi. Monesti tuplat, välillä triplatkin, mutta se 1 desi on se absoluuttinen minimi, mitä mä tarviin selvitäkseni vuodesta. Ja se tekisi noin 3,5 ämpärillistä marjoja. Eli se on se vähimmäismäärä, minkä mä pyrin saamaan pakastimeen. Toki vuodessa on päiviä, kun mä en ole kotona. Ja tietty kesällä mä syön marjat mieluiten suoraan sieltä pensaasta tuoreena, eikä ne käy pakastimen kautta. 3,5 ämpärillistä marjoja tuntui mun mielestä joskus ihan mahdottomalta. Että en mä ikinä saa kerättyä semmoista määrää, koska mä mietin vaan sitä metsässä kökkimistä ja itikoita ja parmoja ja ties mitä. Mutta sitten mä tajusin, että niin joo, että ei sen 3,5 tarvii olla sitä mustikkaa tai puolukkaa, vaan se voi olla myös just näitä pihan marjoja. Niin se muuttui se luku heti paljon helpommaksi, kun mä tiesin, että mun ei tarvitse tehdä sitä 1-2 illassa tai viikonlopussa, vaan mä voin sitä marjankeruuta ajoittaa koko kesälle ja tehdä sitä silloin, kun mulle itselleni sopii pienemmissä määrissä. Ja musta onkin tosi ihanaa silloin, kun mä oon saanut pakkaseen mahdollisimman paljon eri lajikkeita, että se on vähän sama kuin olisi hedelmä tiskillä tuolla kaupassa ja voi valita sieltä eri makuja. Ja mun mielestä marjat pitäisikin nähdä semmosena moninaisena joukkona, että ei vaan niin, että kaikki marjat on samanlaisia, vaan että siellä on samanlaisia eroja kuin eri hedelmissä vaikka on. Onneksi sinne pakastimeen päätyy monesti enemmän kuin se 3,5 ämpärillistä, mutta mä tiedän, että se on semmoinen hyvä suuntaan antava arvio, kun mä sitä keräämistä teen. Mä yleensä keittelen mehut ja hillot vasta siinä vaiheessa, kun mä näen aina loppukeväästä tai alkukesästä, että paljon niitä marjoja on tullut oikeasti käytettyä talven aikana ja onko niitä ylimääräisiä. Että se hillo ja mehu ei ole mun ykkösjuttu ollenkaan, mutta toisaalta tuntuu turhalta heittää marjoja pois ja sitten on kiva saada kuitenkin pakastin välillä tyhjäksi ennen uutta satoa. Et mä käytän hilloja lähinnä lettujen kanssa. Ja sitten taas mehusta mä tykkään tehdä omaa glögiä. Mä oon yrittänyt miettiä, miten niitä marjoja saisi omalle pihalle niin, että olisi alkukesästä loppukesään tasaisesti jotain kerättävää. Koska mun mielestä ei ole mitään ihanampaa kuin just illalla mennä keräämään ne tuoret marjat suoraan siihen jogurtin päälle. Toistaiseksi on onnistunut melko hyvin ja ehkä siitä keskikesästä pitkälle syksyyn mulla on jotain kerättävää myös tuolta suoraan omalta pihalta. Tällä hetkellä sen mun marjakauden aloittaa hunajamarja ja sitten mansikka tulee hyvänä kakkosena.
Sitten myöhemmin alkaa tulee puutarhavadelmia, mitä mulla on tosi paljon ympäri pihaa puolivilliintyneinä. Ja sitten just viinimarjat ja karviaiset. Ja toki tyrni, se on mun ihan ehdoton lemppari. Myöhemmin syksyllä mun pihalla on pihlajamarjaa ja aroniaa. Ja sitten myös tämmöisiä niiden sekoituksia. Metsästä tulee kerättyä puolukkaa ja mustikkaa. Musta olisi ihana kans kerätä karpaloita tai lakkoja, mutta täällä ei ole kunnon soita. Niin niitä ei kovin helposti löydä. Et joskus on 1-12 lähimetsästä löytynyt, mutta se ei ole tälle seudulle mikään semmoinen yleinen juttu. Et vähän on miettinyt, että pitäisikö pihalle kasvattaa vielä noita pensasmustikoita, mutta toistaiseksi mä en ole löytänyt semmoista lajiketta, mistä mä tykkäisin. Mun mielestä ne on vähän mauttomia ja tosi harvoin puutarhaliikkeessä pääsee maistamaan niitä, mikä olisi tosi tärkeää, kun niitä lajikkeita miettii. Ja ihan vaan vinkkinä, että jos on tyyppi, joka tykkäisi vähän makeimmista marjoista ja kokee, että noi viinimarjat on esimerkiksi liian happamia, niin ne lajikkeet kehittyy koko ajan. Jos sulla on pihalla semmoisia mummon perintöviinimarjoja, niin ne on aivan eri makuisia kuin mitä uudet lajikkeet, joita saa nyt ostettua. Et siellä on paljon miedompia ja makeampia lajikkeita tarjolla. Ja niitä kannattaa ehdottomasti selvitellä, että jospa sieltä löytyisi semmoinen itselle sopiva. Samalla on huomannut, että koko ajan oppii itsekin uutta. Mä en esimerkiksi tiennyt, että jotain karpaloa tai mesimarjaa voi löytää puutarhaliikkeestä, koska sitä ei ole tässä mun lähikaupassa ollut. Ja ne on myös sellaisia, mitä myöhemmin ehdottomasti haluaisin kokeilla, jos saan sopivia kasvupaikkoja tehtyä tuonne omalle pihalle. Ja laita ihmeessä tämän videon kommentteihin jotain vinkkejä, jos sulla kasvaa jotain harvinaisempaa marjaa omalla pihalla, mistä haluaisit vinkata muillekin. Olisi tosi kiva kuulla. Toki pohjoisessa varmaan viihtyy ihan eri lajit kuin meillä täällä etelässä. Moni sanoo, että tulee vähän hamstrattua niitä marjoja silloin kesällä sinne pakkaseen ja sitten just kevättalvella huomaa, että apua, näitä ei ole tullut syötyä riittävästi. Ja mä väitän, että jos sitä vähän laskee etukäteen, niin se voi auttaa siihen ahdistukseen, mikä tulee niiden syömättömien marjojen kanssa. Koska jos sä tiedät vähän, että mitkä ne sun rutiinit on ja miten sä oot ajatellut, että ne riittää, niin ei tarvii säästellä niitä marjoja. Tietää, että näitä riittää, mä voin syödä joka päivä tai joka toinen päivä ja vaikka leipoo joka viikonloppu jonkun ihanan piirakan, niin silloin sitä käyttöä tulisi tasaisesti, eikä tulisi sitä loppukevään paniikkia, kun pitää saada pakastin tyhjäksi. Koska mun mielestä se marjojen poiminen on vähän turhaa, jos ei niitä sit syö. Ja mä oon niin ylpeä itsestäni aina, jos mä saan joka ikisen marjan syötyä. No tuolta. Kerääjä on hiljaa. Tää on video, kerää. Aijaa. Nyt mä nauran tämän tää hilu. Okei. Ei oo enempää. Se on nyt siinä.